Oikein hyvää päivää katsojat, tervetuloa katsomaan videota, jossa pelataan erilaisia sosiaalisesta mediasta tuttuja ryhmäpelejä! Häviäjälle on luvassa rangaistus ja ensimmäinen peli on kuppi pään päällä. Challenge. Peli 1. Kupit päässä. Kilpailijat asettavat mukit päänsä päälle. Tavoitteena on pitää mukia päänsä päällä mahdollisimman kauan samalla yrittäen tiputtaa mukeja toisten pelaajien päältä. Viimeinen, jolla on muki pään päällä, voittaa pelin. Pisteet saa voitosta järjestyksessä 3, 2, 1 ja 0. Oletteko te valmiita? Siis enää mä tunne mun hiuksia! Ei mulla ole tuntuaistia niissä. Onks teillä? Siis Ronilla on oikeesti niin hyvin pysytö, että sillä on sellainen näkymätön naru. Siis sulla on lippis päässä! Ja sitten oveikäänkin pipo! Kevin, sä oot tippunut joku 4 no kertaa enkä ole. Ja alkanut siis vielä. Siis keskari, mitä mä tein? Saanko mennä? Nyt. Kevin! Älä tuu tänne päin! Pysy ihan siellä. Nash trying the blowjob text. Sul heiluu! Sul heiluu! Älä! Sul heiluu! Ei heilu! Tere! Mennään tämmös piiripiäri pyö. Oi oi oi, siellä tippuu ensimmäinen. Womp womp. Alapeukku sulle, Sere. Tän, yhte, mistä lähtee sulla olla tommonen hattu? Huijari. Se klikkas vaan randomasti karakternappia. Ei tänne päin. Ota säkin valomiakka mieluummin, tulee parempi fightti. Okei, okay, okei. Okay. Reiluuden nimissä, anna mulle yksi. Mut et huita sen nyt vielä. Ei! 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 Oh my! Oli muuten lähellä. Nyt karma iskee päälle ja... Lopeta! Se on valkeet, mulla on punainen. Sä oot se pahis. No ei mennä tää väri, tää on tylsä väri. Se meni kiinni. No ihan sama. Cocaine. Ei ku tylsä puhe. Tän. Y. T. Nyt. Mä koppi. Hop! Mä koppi. Ei tänne päin. Ei tänne päin. Roponen. Älä ota kuvaajaa mukaan tähän. Tää on meidän välinen juttu. Ai niin, sun on se kamppailulaji, niin sä voit potkaista ton tästä yli. Ootas. Kuti kuti, kuti kuti, oi oi, kuti kuti. Mitä mä voin tehdä sulle? Ei, ei! Ai moi. En huomannutkaan, että oot siinä. Se on taas teidän lemppari Oral-B:n brändilähettiläs Roni Mack täällä vessassa. Mulla on teille tärkeä kysymys. Kuinka usein pitää vaihtaa sähköhammasharjan pää? Saatte herraus miettiä. Olli, mitä sanot? No mä en ite vaiha ikinä. Väärin! 90 päivän välein, eli 4 kertaa vuodessa. Eli jos sun hammasharjan pää näyttää tältä, tuva lähemmäs, niin muista mut ja tee oikea valinta. Vaihda pää. Siitä niin uutta vaan ja hampaat harjaukseen. Tuut sä katsoa, kun iskä harjaa hampaita. Sitten kun harjaatte hampaita, niin tällä Oral-B:n Aion Ten harjalla pystyy katsoa tosta vihreästä valosta, että painaa oikein määrä. Tai alusta myös kertoo, että sä peset kaikki hampaan alueet hyvin. Toi on vähän niinku ylähampaat ja toi on alahampaat. Ja sit kun ne muuttuu sinisestä valkoiseksi, niin se meinaa sitä, että on puhdas. Mitä sä auttaa iskää? Mitä iskä tekee? Olli on liian pelottava. Mun pitää varmaan nyt lähteä. Mitä iskä harjaa? Niin, iskä harjaa hampaita. Osaat sä harjaa hampaita? Sit kun sä oot joku 5, niin sä saat sähköhammasharjaa. Et saa vielä. Mulla se on niin surullinen. Sit kun 2 minuuttia on mennyt, voidaan tsekkaa, tuliko tähtihymy. Ootsä laulis? Ja tähtihymy! Let's go! Saako läpi? Noin. Niin, siellä on kukka. Joo. En tiedä, miten se liittyy tähän hampaiden harjaukseen, mutta... Tuo on tosiaan kukka.
Jos tarvit uuden sähköammasarjan tai harjapäitä, niin videon tiedosta löytyy linkki. Sit seuraavaan peliin. Peli 2. Vesitippa haaste. Kilpailijat täyttävät vesilasia vuorotellen. Jokainen saa laittaa vettä niin vähän tai paljon kuin haluaa. Se, jolla vesi menee lasin reunojen yli, häviää ja menettää 2 pistettä. Selviytyneet pelaajat saavat 1 pisteen. Haluatko aloittaa? Totta kai. Saako silleen lorautella vai pitääkö olla yksittäinen kaato? Yksittäinen? Mitä se tarkoittaa? Silleen... Joo, yhden kerran sä saat yksi niin kaato. Tai siis saat sen niin monta kertaa kuin sä itse haluat. Eihän siinä niinku mitään... Sehän on vaan sit sulle huonoksi, jos sä pidät. Joo, okei. Okay. Kyllä mä varmaan tästä selviin. Eli jos me nyt laitan tuohon ihan piripintaa, niin sit siinä on 3 tyyppiä. Plus sinä. Ennen mua. Vähän lorahti. Kyllä tämä pitäisi olla vielä helppo tässä vaiheessa. Tämä on oikeasti vähän vila. Mitä tässä on menoa? Sulla on mikki, se kuuluu siihen. Kyllä vaikka sä kuiskaat sen, niin se voi boostaa sieltä. Se voi boostaa nimenomaan, eikä mykistä. Hei! Vähän roiskuu, vähän roiskuu. No niin, no kun tää... Tossa pitäisi olla semmonen... Osaat sä enää puhuu suomeen vai oot sä vaihtanut sound effect? Oliks toi niitä kaato, hei? Ja tippa on kaato. Aha. Paljon tuohon voi laittaa? Kyllä, siihen desi menee vielä. Ui, nyt ollaan jo aika niinku lähellä loppua. Okay. Nyt mä oon safeis. Nyt joo, joku kusee ennen mua. Ihan varmaan. Sä oot kusessa sitten. Sähän oot vanha fyysikko. Nyt se, nyt tää oli tässä. Tässä se oli. Eikö vieläkään? Tuo valvut, eikö niin kaatu ohi? Tippu, joo, tippu. Kaatu ohi. Oho, mä kaadan vahingossa. Aah, kato. Kunnolla. Miten? Näettekö te tossa täällä vasemmalla puolella, se on jo yli tosta? No, mutta kaadat tonne puolelle, niin se mahtuu sinne. Ei, tää on todellista. Tää on vettä. Pyystä tosta hänellä. Ei tää on niin vakavaa, tää on vaan vettä. Ei! Onks vieläkin? Ei! Rani. Ei. No, se oli, nyt se oli kyllä tossa. Ei se tosta enää. Ei se mahu. On kyllä todella ei, täynnä. Ei mahu edes. Ei mahu. Ei siihen mahu. Yes. Valuuko? Ei valunu. Kuoltaikko? Läpällä. No eikä tullu. Kyllä tuli. Kyllä tähän olisi vielä lisää. Siis paljon siihen menee. Sä vaan kaadoit siihen. Peli 3. Pidä pallo ilmassa. Kilpailijat yrittävät pitää pallon ilmassa koskien siihen vuorotellen. Palloa pitää työntää aina ylöspäin. Pelaaja, joka ei ehdi työntää palloa ylöspäin ennen sen koskemista maahan, häviää ottelun. Ottelun voittamisesta saa 1 pisteen ja pääsyn finaaliin, josta voi vielä tienata 2 lisäpisteen. Okei, Ronja, ketkä aika vastakkain? Ronja, Veikka. Ei oo. Okei. Ready. Mä voin aloittaa. Valmiin. Hei, tuomari! Ei saa olla blokki. Tää kun on squashi. Oi! Oho. Tähän tää lopu koske. Ei, ja taas se nousee. Housut tippu. Oliko ylöspäin? Tarkista kamera. Oliko ylöspäin? Tuomari! Tuomari! Mä vaadin ehkä tarkistusta kameralta. Ei kyllä ollut ylöspäin. Kyllä se oli ylöspäin. Niin ylöspäin. Mitä? Meni se. No niin, hei, Valtteri editio tässä. Tutkitaan tilannetta 2 näkökulmasta. Eli se pallo lähtee 20 sentistä, laskee 18 ja sen jälkeen aika lailla pysyy alle sen 20 ja laskee vielä alemmas. Mutta miltä tilanne näyttää toisesta näkökulmasta?
Tästä kulmasta selvästi näemme, että ilmapallo nousee vähän ylöspäin liikeradan lopussa. Eli tulkinta riippuu siitä, mistä näkökulmasta tilannetta katsoo. Nyt hei Valtteri, loppu se spekulointi. Mä oon tuomari ja mä päätän. Oikeastaan jos katsoo tuota lyöntiä, millä tavalla Veikka tuota palloa lyö, niin sä näet, että mistä suunnasta sitä lyödään. Ja koska palloa lyödään alhaalta päin, niin väkisinkinhän se menee ylöspäin. Eihän se nyt ole Veikan vika, että se pallo menee ei niin korkealle, vaan sehän on pallon vika. Tuomarin sana on laki, niin mennään nyt tällä. Lisäsääntö, jos pallo boksahtaa, niin se joka boksauttaa, se häviää. Ihan vaan kun Kevin tulee nyt tuon pallon. Kokeilla mitä sä teet. Ja pallo on pelissä. Okei. Okay. Nyt on kyllä extreme. Fyysinen kierros. Alaspäin. Vai oliks toikin ylöspäin? Toi oli kyllä ylös. Toi oli ylöspäin. Pitääkö mennä katsomaan videolta? Ei tarvitse tarkastaa, se oli alaspäin. Kyllä se Australiassa olisi ollut ylöspäin. Vetäkää pikku raunte toimisto kierros. Joo. Onnistuu. Sit lähti. Aloituspallo. Lähti tuplaa tästä. Kunnon lissari. Aika fyysinen. Oho, ei oo lattia. Mitä tuli pingispeli yhtäkkiä? Mihin saakka nää ajatteli mennä? Sitä nyt löysi joku kenkä. On nyt kameramies väistää. Kameramies pääsee vähän. Oliko ylös? No, saikin. Ois voinut jättää. Ne jatkaa. Wow, hauskaa. Replay. Vaadi replay taas. Menikö ylöspäin? Ei tiedä edes miksi vielä vaadi replay. No toi meni ylöspäin. Niin. Eli Veikalle pisteet tästä. Eiku, mulle joo. Yes. Serelle pisteet. Vamos. Toivottavasti ei selviä nyt jälkeenpäin, että se oli ylöspäin. Montas pisteet tästä vaikka tuli Serelle? Montas tästä tuli nyt? Yksi per kierros, eli kaksi yhteensä. Peli 4. Domino rulla. Pelaajat yrittävät vierittää dominokeksejä pöydän päässä oleviin kuppeihin. Pisteen saa sillä, että osuu dominokeksillä kuppiin ja sen jälkeen syö keksin. Kupeissa on erilaisia makuja, jotka eivät ole pelaajien tiedossa. Mä voin aloittaa. Yes. Hyvä, että me ei nähdä, että mikä noista kupeista on mikäkin. Mulla ei mitään. Sä pystyt siihen. Hyvä Veikko. Miltä se tuoksuu? Ota hyvä. Se keksi pitää sit syödä, että saa pisteen vai mitä, Roni? Kyllä, näin on. Noniin. Kokonaan. Mites keilaus, onko lähellä sydäntä? Tykkään peline. Mutta curling vielä parempi. Aika kova. Oi, oi. Ja hutti! Toi on melkein pahempi, että se menee tonne lattialle. Tiedätkö, että Olli kävelee täällä ilman sukkia päivät pitkät? Joo, kato. No ei oo eka kertaa Ollin jalat suussa. Okei! En tuomitse, mutta ihmettelen. Kevin. Ota tuuli huomioon. Oi, oi, noi! Päivyksillä, kasanen, pyörii. Tässä voimaa on, pitää olla. Pitää olla hiljaa, just hyvä. Vielä kova. Oi. Tää kaikki menee yli. Se saa olla kyllä aika pehmeä. Nyt on hyvä! Oi! Miks mä tuulen saan? Tää ei mä voi vielä tulla, että jos se on joku paha. Ei se ole paha. Mikä se on? Se on pelkkää herkkuva. It's nasty. Mikä siellä on? Jaffa. Paras. Onks toi maito vai piima? Toi on piima. No mitä? Ei se on niinku hyvä. No ei, niin, niin. Ei paha. Piimäkeksi. Niin. Tommonen oudot makuyhdistelmät. Ei aika basic. Eiks piima nyt on niinku... Tähän jees. Et sä nyt voi sheikkaa sitä tähän kuivaksi. Ooo. Oh. Ei toi nyt paha. Aluksi oli vähän tilanne, koska piima pitkästä aikaa, mutta tähän ei edes. Noni. Yksi piste eikä ollut edes paha. Noni, Veikka. Yes. Tietysti nyt miten sitä ruokaa, kun... Joo. Älä tuu opettaa. Yes.
Mitä? Kuka näin keksi ton mun valinnon oikein? Miks te ootte noin huonoja? No niin Kevin, okay, sä pystyt okay, siihen. Okay. Miten toi nyt auttaa mihinkään? Hyvin, mä en ole auttaa. Niin. Nyt se pöytään täynnä tätä smäikää. Kato, kyllä se toimii. Sellainen semmonen kuolaviiva tuon pöydän läpi. Niin jos heittää hyvin, niin jää kato jälki tietää ensi kierroksen mitä heittää. Siis ootteko te pelannut neppiksilikin näin lapsina? Ei, mulla on vaan näppis ollut. Ui! Tosi pehmeä saa olla. Bro! Se kääntyi! Se kääntyi! Se pöytää? Se kyllä vähän kokeili jotain. En mä mitään kokeillu. En mä mitään kokeillu. Mä vaan niinku henkistä annoin. Ei, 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 se on se tulinen. Yes! Ei, ei. Ja se on muuten ihan, se on ihan täysin siellä ollut. Kyllä. Ja marinoituu hetki hetkeltä enemmän. Niin, saat ihan itse valita, että syötkö nyt vai on kohta. Laita vaan. Oh god. Ei se ole paha. Ei. Sormet muistat nuolla puhtaa. Ei se voi olla tulinen. Ei se voi olla tulinen. Ei se voi olla tulinen. Mutta eikö se ole hyvä kastike? On. Ei kanssa. Toimi dominonkaan. Eikö toimi? Ei toimi. Aha. Ei toimi. Joo. Mitä, tuliko sun huono olla vai? Ei. Ei tullut. No ne istu alas. Hyvä. Tulit nauttia siihen. Hyvä. No. En maistu yhtään makeata. No jaa. Jännä juttu. Mut vastakohathan aina täydentää toisiaan. Olli on opettanut mulle. Oh. Tää on ihan karsee. Ois tää se kaikista pahin vielä niistä? Joo, se on se musta. Juu. Ei se. Mitä sun on? Miks mikin ottaa se kaikista? Saanko mä heittää? Joo, anna mennä vaan. Mä heitän, viedä. Antaa, antaa henki. Hyvä, hyvä, on niin. On hyvän näköinen, on hyvä. Hakee paikkaa. Oi, oi. 2/2. 2/2. Miten on mahdollista? Eihän tää jätkä oo. Tää on ihan sekaisin. Huomasitteko te, miten kevyt se? Se oli tommonen Mikäs soossi sulla siellä on? Joku herkku. Sininen prime. Ai kato. Oho! Pono. Niin sä oot joku prime keksi. No oh, joo. Mut oikeesti näillä on joku... Mulla on kyllä näitä herkkuja. Näillä on jotenkin kauko-ohjattavat noin keksit. Ne menee niinku oikeesti salaa täällä tälleen näin ohjaa, et minne se menee. Mä annan sulle vinkin, Veikko. Mhm. Pääs sinne kuppi. Ei, toi on hyvä. Mä koitan tuon. On aika hyvä. Mitä tää menee? Come on, Kevin. Oh, oh, yes! Se on... Mikä se on? Onks toi majoneesi? Oh. Pelkkää... No ei syöt niin paha. No sähän syöt majoneesi. Mikä on normaali majoneesi? Onks tää hyvä määrä? Mauto, maustamaksi. Tää on sun mielestä hyvä määrä. Mistä se on tehty? Kananmuna ja vettä ja vettä. Onks tää hyvä? Voi laittaa jotain lisää. Bööh. Hyvä. Bööh. Mutta se meinaa sitä, että Veikka on häviäjä. Ja suorittaa viimeisen smoothie-rangaistuksen. Rangaistus smoothie. Kilpailun hävinnyt pelaaja, eli Veikka, pääsee maistamaan rangaistusmuutieta. Veikka valitsee ainesosat osoittamalla selkänsä taakse, vasemmalle tai oikealle puolelle. Veikan osoittama ainesosa lisätään smoothieen. Ainesosia kerätään 6 kierrosta. Tervetuloa rangaistuskeittiöön! No niin, täällä olisi 2 vaihtoehtoa. Mennäänkö vasen vai oikein? Kyllä me otetaan täältä puolelta. Onnistuu. Paremmin paikka. Tomaattimurska, sehän on joka hyvä smoothien pohja. Niin jo. Tomaattihan on terveellistä. On. Oi oi. Mitkä on mietteet? Onks tää hyvä juttu nyt? Tää on ihan hyvä juttu. Ei toi varmaan tosta niinku... Pahemmaks mee just näin. Et juu, ei varmasti. En mä usko, että sieltä mitään pahempaa on tulossa enää. Ootsä valmis, Veikka? En. Seuraava. Ei, pidä toi. Vasemaa oikee, Veikka. Tää.
Äijä tekee bolognese. Mä sanon kun numero 0 ja 10 väliltä. 0. 0. Niin. Ei kun 1 ja 10 väliltä. 1. 1. Elikkä 1 kokonaan tällä. Jää tuohon pinnalle toi. Toi on ihan hyvä. Kumpi? Ai. Sehän on tuttu tuttavuus jotenkin. Äijä kyllä valitsee vaan parhaat sieltä. Mutta nämä mangot, niin nämä on parempia tuonne urheilijoille sitten. Oi. Mä haluan olla sun jälkeen pöntöllä kyllä. Tää on aika, siis tämähän ei ihan hirveesti ole, että se on sun onni. Ei oo, että se on ihan, anna mennä vaan. Tämähän on vaan lisuke. Toi on just noin. Aika nestemäinen on tää. Kyllä mä sanoin, ei toi ei varmaan edes maistu tossa. Ei. Siellä on aika muitakin makuja hyvin. Ja tonne jopa mangoissa on ollut varmaan paljon pahempi kuin toi. Niin. Joo. Nyt tehdään tästä tämmönen suolasmoothie sitten. Joo. Ah niin se makeus, on se tomaatti. Niin, totta. Vastakohat. No niin, Veikka. Ootko tuplapottia eli tuplausta pelannut? Kumpis laitetaan tällä kertaa? Kyllä intuitio. Se on tänään pettänyt mut, joten mennään intuitiolla. Se on tää. Thank God. Ehkä se oli helpompi. Lakvitsia, kato mitä olisi ollut. Osterikastike. Okei. No niin. Okei. Osterikastike olisi ollut kyllä too much meikäläiselle. Salmia. Mutta en mä tiedä, onko tulee ihan pöllyy. Mutta toi on siis sille, että laitat niinku ruokalusikallinen tai joku semmonen, että ei paljon osaa laittaa. Niin älä laita hirveesti. No koska se... Mut kaada vaan. No vittu. Toi, ai se on vaarallista. Kato muuta settiä tuolla. Ei se enää tos kaauksessa tee mitään. Lisää! No eihän tos nyt... Ei se sekoitu tuonkaan. Mitä sieltä nyt tulee? Nyt ois roteiiniin tarjolla. Paljastetaan sen verran. Tässä on ne pavut, niin laitetaan ne. Jes, hyvä. Tos. Oi nakkeja! Voitko vetää yhden silleen, miten kevyen? Voitko vetää kevyen yhden silleen? Deep throat. Niin, vetääkö deep throat? Maksat sä mulle? En. Sinne se vaan uppos. Sitä... Tuli ihan jotain blendattavaa. Kaikki niin, muuta on nestettä tai jauhoa. Niin. Toi näyttää tosi hyvältä. Niin joo. Eikö se ole hyvä? 4. On 4 nakil. Ota mieti. Entententententen. Yes. Valitse oikea. Ei, ota vaan se. Kumman mä otan? Olli, kumman mä otan? Ihan rehellisesti. Oh, niin kuin nyt. Katot. Nyt vi***a arvas liikaa. Niin. Ihan rehellisesti. Sano. Sä voit sanoa nyt, kumman mä otan. Eli tän puolen. Tää puoli. No okei, tää puoli. Noni. No. Maksalaatikko. Mut Olli tarkoitti varmaan, että oikee, eli oikeet varpaat. Mikäs se olisi toinen ollut? Suklaakastike. Olli. Ah, niin se on, hitto, siinä on se peilikuva-efekti. Se yritti tarjoa niinku oikee. Niinku. Mm. No niin. No, mutta ei se mitään. Saat laittaa ihan itse. Salaatikon ystävä, Veikka. Totta kai mä oon. Ensosaa varten menee paremmin sit. Onhan siellä se pinch of vanilja. Tällainen pieni sivumaku siinä. Muuten toi on tommonen aika lihaisa. Hyvä. Tää on varmasti, tää on urheilijan pirtele. Tuleeksi syöty ennen kuvauksia, niin saat lounaa. Jep. Se on ihan positiivinen. Mut mennään syömään tän jälkeen, mutta eikä sun ei tarvi. Mä saan tässä nyt kaikki. Ciao, tervetuloa ravintolaan tosta noin. Alkupala. Tässä on alkupala. Yes. Pääruoka sekä jälkkäri samassa. Okei. Okay. Noin. Mä haluan omistaa tää reilulle ja tasa-arvoiselle tuomarille. Noniin. Otas nyt huikkaa, et sä vaan maistat. Onks pikku laku twisti? Otas kunnon huikka nyt. Otas ykköset. Mä oon hiljaa. Se maistuu. Se, miten se tuntuukin silleen, että se niinku täältä nousee, vaikka tää just meni niinku just toiseen suuntaan. On se, se on joku australialainen resepti. No niin, kato, se tulee toisinpäin. Sehän se on. Äijä matkustaa.
Sori, mulla on ollut vähän... Ai niin se rypsi on yskä jotenkin. Otapa semmonen yksi iso kulaus. Yksi iso kulaus? Yksi iso kulaus. Iso kulaus. No Olli, koita nyt pitää itses... Joo, eli... Ota yksi huikka. Yksi huikka vai? Kunnon kulaus. Ota nyt yksi huikka. Lähtee oksennuksen maku lähtee pois. No mutta näihin kuvia tunnelmiin päättyy tämä. Joo, vedä vaan kotonani jo. Yksi tommonen kunnon. Näihin kuvia tunnelmiin päättyy tämä. Pelataan hauskoja ryhmäpelejä yhdessä kavereitten kanssa. Kaikilla oli kivaa, vai mitä? Ehdottomasti. 5/5.